Huutonetissä on Suomen eniten kaikkea. Täällä myydään ja ostetaan tuotteita suoraan muilta käyttäjiltä. Voit ostaa tuotteita kiinteään hintaan tai käydä huutokauppaa. Ostaminen on helppoa, mutta kannattaa kiinnittää huomiota muutamaan seikkaan. Voit selata tuotteita osastoittain tai käyttää sanahakua, jos sinulla on jo mielessä, mitä haluat ostaa. Kun olet sanahaun kautta onnistuneesti löytänyt kohteen, joka sinua kiinnostaa, voit selailla ilmoituksen tiedot läpi ja katsoa kuvista, miltä myytävä kohde näyttää. Jos haluat ostaa tuotteen, voit kätevästi tehdä tarjouksen. Tarjouskentässä on minimitarjous jo valmiina. Mikäli tuote on myynnissä kiinteällä hinnalla, voit napin painalluksella ostaa sen itsellesi, mikäli toteat hinnan sopivaksi. Voit hakea tuotteita myös osastokohtaisesti. Käydäpä nopeasti läpi, miltä se näyttää. Mennään etusivulta Osastot-sivulle. Sieltä valitaan musiikki ja sieltä sitten kitarat. Ja tässä onkin jo mielekäs kohde. Katsotaanpas, mitä tietoja tähän on laitettu. Katsotaan vielä kuva ja tehdään spontaani päätös, eli ostetaan tuote heti. Muistathan, että tekemäsi tarjous velvoittaa sinua ostamaan tuotteen, mikäli se on kaupan sulkeuduttua voittava tarjous. Sama pätee osta heti -toimintoon. Jos haluat kuitenkin vielä pohtia kaupan tekoa, voit lisätä tuotteen muistilistalle. Kaikki muistilistalle lisätyt tuotteet löytyvät oma sivuvalikon kautta. Varsinkin arvokkaampien tuotteiden osalta kannattaa kiinnittää erityistä huomiota kohteen yksityiskohtaisiin tietoihin sekä myyjän kauppahistoriaan. Myyjän profiilista näet myyjän saamat palautteet ja palautepisteet. Ja peukku myyjän nimimerkin vieressä kertoo siitä, että myyjä on varmistanut henkilötietonsa. Myyjän palautehistoria on arvokas apu jokaiselle ostajalle kauppoja tehdessä, joten muistathan itsekin antaa palautetta kaupanteon yhteydessä. Kun olet ostanut tuotteen, saat sähköpostiisi myyjän yhteystiedot. Sitten voitte keskenään sopia toimituksesta ja maksusta.